Olipa vaikea kysymys. Tämä minua ottaa tänne asiantuntija-asiaan. Ja tässä on vähän sama efekti, kun sanoi sille, että laitapa joku hyvä biisi soimaan. Niin sitten sulla ei tule yhtäkkiä hyvää biisiä sillä hetkellä mieleen. Media-alalla voi opiskella audiovisuaalista viestintää ja julkaisutuotantoa. Julkaisutuotanto pitää sisällään verkkosivujen tekemistä, videokuvausta, valokuvausta ja myöskin graafista suunnittelua. Ääni- ja tapahtumatekniikan puolella opetellaan käyttämään äänentoistotekniikkaa, sitten myös valo- ja äänitekniikan rakentaminen ja myöskin niiden ohjaaminen on tärkeä osa-alue. Myöhemmin opintojen edetessä, kun siirrytään studioon, niin siellä opetellaan sitten äänittämistä ja äänen käsittelyä lisää. Työturvallisuus on tärkeä asia alaa koskien ja sitä me opetellaan täällä koko opintojen ajan. Opintojen jälkeen työpaikkanasi voi olla muun muassa konsertit, teatterit, seminaarit, tapahtumatekniikkaa tarjoavat yritykset, urheilutapahtumat ja myöskin freelancer-toiminta. Sitten myös lisäksi äänitysstudiot, radiot, elokuva- ja TV-tuotanto voivat olla työpaikkoillasi. Jos tekniikan kanssa luova työskentely kiinnostaa, niin sitten kyllä kannattaa hakeutua tänne. Mä tulin opiskelemaan media-alalle, koska mä oon aina tykännyt valokuvauksesta ja videoiden tekemisestä ja on muutenkin ollut aina tosi niin kuin semmoinen luova ihminen. Silloin kun mä tulin tänne, niin mä olin oikeastaan vaan niin kuin kiinnostunut siitä valokuvauspuolesta. Täällä ollessa niin mä oon innostunut kans niin kuin näistä graafisista töistä. Eli tehdään niin kuin logoja, käyntikortteja, julisteita, mainoksia. Mun mielestä media-alalla on parasta se, että sä saat ilmaista ihtiäsi ihan vapaasti ja sä tavallaan pystyt koko ajan oppimaan jotakin uutta ja kehittämään ihtiäsi ja sun taitoja. Se, kun sä niin kun näet sun töistä sen sun kehityksen, niin se motivoi todella paljon. Työskennellään tosiaan niin kun suurimmaksi osaksi tietokoneella ja sitten kameran kanssa. Valmistumisen jälkeen mä mielellään tekisin oman alan töitä. Olen myös miettinyt freelancerihommia, että aloittaisin niitä tekemään. Ja täältähän on myös niin kuin mahdollista jatkaa yliopistoon tai ammattikorkeakouluun.